Terve. Mitä kuuluu? Mulle kuuluu hyvä. Joo. Lämmintä on pitänyt, mutta ei se haittu. Niin se pitää kesällä pitääkin. Käet on ruskeet. Kaikki paikat on ruskeina, mutta ei se haittu. Niin se pitää olla. Ja pikkuhiljaa alkaa erämessuihin valmistautuminen torstaa, perjantaa, lauantaa, sunnuntaa oikeastaan messuhommia, että siinä osaston kanssa asiat. Eli Pirkanmaan erämessulla, niin minä olen mukana sitten. VK-storen osastolta löytyy, joku tullut siellä käynyt, niin siellä minä olen. Eli jos joku ei sattunut tietämään, niin VK-storen, eli Valajärven kartano, niin se on minun työpaikka. Kun sitä joku kysyy, tai monestikin kysytään, mikä se sinun työpaikka, niin Valajärven kartano. Niin näin messuhommat tullut ja nyt minä vähän varaston kerännyt, jonkun verran on kalamateriaalia suonut. Huomenna minä ajattelin koettaa tähän vielä tuon ahvenen raakajakson, ahvenen kalastuksesta. Ja nyt on ruvennut ahven kerääntymään tuohon joen puolelle, niin koettaa semmoinen tehdä ennen messuja. Varmaan tuossa elokuun puolella minä käyn viikon yhdellä toisella järvellä kalassa. Ehkä viikon, muutaman päivän. Siellä on semmoisia potentiaalisia ison kuhan paikkoja, niin minä aion käydä vähän niitä veivoimassa. Ja kun kaikille voin sanoa sen, että kun kalastus, niin suurimmassa osassa on kiinni siitä, että ei ole hyviä kalastajia eikä ole huonoja kalastajia. Jos on joku sanoo, että sinä olet paras kalastaja, niin minä sitä enpä se olekaan. Vaan tärkein kalastukseni on tämä suuri juttu kalan saamiselle on oikeat kalapaikat. Jos sulla ei ole hyviä kalapaikkoja, niin sinä et voi saada kaloja. Vaan sitten kun löytyy hyvät kalapaikat, jos ne ei saatu palaamaan, mulle on käynyt niin sillä, että ne videolla näkyy jotkut paikat, niin sitten sinne tullaan kalapainetta. Semmoisia paikkoja pitäisi koettaa ehtiä, missä ei hirveästi ole kalapainetta ja näin. Niin kuin minä olen tällä kaavilla nyt niin olen löytänyt semmoisia paikkoja, missä on isoja kuvia. Ja minä olen saanut isoja kuvia. Tietenkin tekniikka on sitten toinen siinä, että nyt täsmäjikkas, niin se on melkein tehokkain tapa suoha isoja kaloja, että isoja haakia ja kuvia. Ja tällä kaavilla koetetaan vielä lyhyä se vitosen kuva rikki ja mahdollisesti vielä iso haakinkin suoha. Katsotaan, että mihinkä se kehittyy. Mutta se on, sen minä sanon kaikille, että koettakee ehtiä mahdollisimman paljon, kun käätte aikoo myös kalapaikkojen, uusien paikkojen ehtimissä ja siihen, niin rupeaa kaloja tulemaan. Se vaatii sitäkin, että ei niitä kaloja ihan mistä vaan kuitenkaan tule. Että vähän joutuu kyllä sen niin, ettei töitä tekemään. Ja luonnollisestikaan niitä ei kannata kenellekään kertoa sitten. Ja tosiaan Sonyin kameraa minä olen tilannut nyt linssi. Eli sen kun minä saan sitten sen linssin kuntoisiin, niin se kamera on toinen kamera ja Sony on toinen. Minä kuvun kahdesta kulmassa vennessä. Toinen on piästä tai rinnasta ja sitten toinen kulma on se, mikä kuvuu sitä vennestä minua. Niin kuin minä nyt näen tässä, niin sitten näen kuvua. Ja siinä näkyy sitten kaikki tärpit ja reaktiot sun muut. Niin kuin täsmäjikkaksakin, niin siinä näkyy hyvin niin kuin se. Kun se kala lyö sitä allalta päin, allalta hyökkää vennealta, niin siinä näkyy hyvin, miten luokilla se käpre vapaa siinä, kun se tuommoinen iso puhakki iskee, niin kahdesta kulmasta sitten jatkossa, kunhan se linssi tullut. Minä en varmaan siitäkin tiedä sitten video, että miten se vaihtaa se. Se on aika yksinkertainen vaihto. Mutta ei tässä. Oikeastaan sen kummasempia. Kiitos kaikille uusille tilaille, niitäkin on sinne taas mukavasti taas tullut jo. 45 000 tilaaja, kun on lähtöä seuraava arvonta liikenteessä. Ja sinnehän minä lupasin sitten vapaa pilikki, vappoa, venepilikki, talvipilikki, kelaa, vieheitä, mitä kaikkea minä lupasinkin. Ehkä perhosetiin, niin minä löysin perhokalastukseni. Minä löysin aika kattavan setin arvon, jos sitten kun 45 000 tilioita on täällä, niin minä aion semmoisen arvonnan suorittaa.
Ja nyt saan tosiaan sille Eerikillekin lähetettyä sen edellisen arvonnan. Löytyi oikea henkilö, niin sille lähetin sitten tavarat ja näin pois. Mutta ei tässä ihmiset tämän kummosempia. Että katsottais huomenna saadaan vielä raakajakso sitä. Näin, mutta meissultakinhan tullut sitten videota, että enkä minä sitä häviä mihinkään. Että sieltäkin päin tullut sitten videota, ei varmaan kalastuta, mutta vähän messujuttuja ja mitä milloinkin. Tämähän on vlogikanava, tämähän on sitä ja tämähän on tätä ja tämähän on sitä ja näin. Mutta ei muuta kuin näihin kuvia tunne. Nyt minä sanon komennon kameralle, että GoPro stop recording.